Jackson, oli aika hyvä tutkimusretki. Mä en löytänyt yhtään mitään. Tervetuloa takas lohikäärmeen pesään. Mulla on 2 uudistusta, mä haluan näyttää teille. Ensimmäisenä on mun oma keppinaulakko. Tää mun biohuppari on niin lämmin, niin mä tarvin tota takkiä nyt. Tietenkin jos alkaa sataa, niin mä otan kaikki tavarat tänä sisällä, mut nyt ei oo satanut. Tässä on toka uudistus. Tää on ihan paras. Tää on juoksukeppi. Vai mitä kersantti Jack Jackson? Se ei kyllä paljon oo mitään sano. Tässä kepissä on semmonen sääntö, että jos täällä metäs haluaa juosta, niin pitää olla tää juoksukeppi kädessä, muuten ei saa juosta. Jackson, nyt on mun vuoro istuu. Toi on mun ja Jacksonin lempileikki. Ton leikin nimi on, että Peten vuoro istua. Istu siinä! Istu! Vitsi, mä oon kyllästynyt olemaan yksi. Mulla on vitsin ikävä mun kavereita. Vitsi, mulla on ikävä niitä aikoja. Vitsi, mulla on ikävä iskä ja Taleja. Noniin, Pete. Nyt pitää pärjää sitä, mitä mulla on. Videopäiväkirja. Mä vähän itkin äsken. Hei Jackson, älä yhtään urpi. Älä pakota mua tulemaan sinne. No mut joo, videopäiväkirja. Mulla on kaikki kyllä kunnossa. Välillä tekee ihan hyvää itkeä. Kaikki järjestyy parhain päin, koska mä oon 200 IQ. Otetaan vähän itkupringle. Nyt on kyllä vähän kylmä, kun mä oon ollut vaan paikalla. Noni, jakson meppä vartioimaan siihen. Tää on tosi hyvä vartiosota, herra. Mä vähän pohdin tässä, että pitäskään... Mitä? Mitä ihmettä iskä laittoi, että se löytää mut Jorman kanssa? No ei varppina löydä. Miksi ihmeessä Jorma ja iskä etsii mua? Kersantti Jackson, mietitkö sä samaa kuin mä? Jos iskä etsii mua, niin sehän tarkoittaa, että kotona ei oo ketään. Kamakkassiin! Joink! Ja sitten juostaan kotiin! Mä meen kotiin salaan, juokset! Eiku vie ennen kuin mä lähden! Pidä talo pystyssä! Mä sinne varmaan voi jäädä, mutta mä meen nyt sinne! Itse mulla on reppu auki! No niin, otetaan uusi yritys. Typerä juoksukeppi. Juoksukeppi, juoksukeppi! Buh! Mä en juoksemiseen mitään keppiä tarvi. Se ei oo kotona! Oma koti kullankallis, vai mitä Baby Yoda? Sä tuut mun mukaan. Mä otan Baby Yodan mukaan, mä unohdin ottaa se. Nyt palataan vähän pleikkaria. Oi, iskä etsii mua, vaikka mä oon kotona. Mä pelaan salaa tämmöstä K18 peliä. Älkää kertoko iskälle. En mä jaksa kyllä pelaa tätä. Nyt mä taidan tilata ruokaa ja käydä suihkussa. Mä en oo käynyt 4 päivää suihkussa. Olipas hyvä suihku, nyt mä tilaan ruokaa. Mä mietitään Baby Yodan kanssa, että mitä mä tilaan ruuaksi. Mun loppuu taas akku. Mun ruuat tuli. Friends ja Progress. Tää on joku läskiburgeri. Vitsi, mä oon kyllä läskipuntsa. Kato Baby Yoda tätä burgeria, kato! Sä et kattonu. Ai vitsi, et on hyvä. Ihan vitsi hyvä. Baby Yoda, nyt meidän pitää lähteä. Tuolla on niin pimeä, että iskä tulee varmaan kohta kotiin. Mä ja Baby Yoda lähetään nyt. No ei löytynyt pentua tänään. Jätinkö minä valot päälle? Mikä ihme tuo meteli on? Täällä on PlayStation päällä. Minä en kyllä PlayStationia päälle jättänyt. Mitä ihmettä? Onko Pete käynyt täällä? Pirskatin Pete! Kyllä minä sen Peten vielä löydän.